Jatketaan heinähommia. Eilen niitettiin, niin nyt olisi sitten pöyhintävuorossa tänään. Siinä tuli pikkusen vettä, niin oli ihan hyväkin, ettei sitä sitten pöyhitty. Mutta nyt pöyhitään ja aikaisemmassa heinänteossa niin pöyhittiin tuolla massikalla 575 takavetosella, mutta se on tuonut muissa ajoissa, niin pöyhitään nyt tällä N-Valtralla sitten ja pistetään siihenkin toi automaattiohjaus tälle, niin tää on tänne ylö kelapöyhiin ja ajattelin, että siellä on kaikki piikit tallella, niitä aina väliin niitä hukkuu ja toi syvyys tuo piikkeissä pitäisi olla. Mulla on vähän korkeallakin muuten nyt sitten kun tässä kattoo, niin että saako se niitä kaikkia otettua. Sehän on semmoisen 5 senttiä korkealla. Joo. Voihan sitä vähän niin sitten kaventaa. Ei se nyt taida liikkua, kun se on tuossa alhaalla, mutta vähän päästä. Niin mä mittailen tätä sitten tämän asemaani Hak Open GPS automaattiohjausta varten, niin saadaan se syötettyä tolle koneelle sitten tämäkin työlaite. Joo, mä paan kameran siihen, niin katsellaan sitä mittailua. Eipä se nyt kauaa kestä, se on se leveys ja sitten ton työlaitteen mitta tuota takapyörän akselista. Työlaitteen leveys on 280 ja se on 220 tuosta taka-akselista, niin laitetaan tähän nyt sitten työlaite. Se olisi sillain, että otetaan tosta, otaisiko mä joustopiikki jäisi malliksi. Ja se tallennetaan nimellä pöyhin. No. Siinä meillä olisi pöyhiin ja nyt sitten säädetään sille nämä, no tää Valtran asetukset pysyy samana. Ja sehän tässä onkin, että se kannattaa sitten aina sieltä olemassa olevasta kopioida, että pysyy tämän traktorin asetuksen kohdillaansa. No, se on nostolaitetyyppi. Tässäkin voitaisiin käyttää limitystä, mutta keskellähän se on. Jaha, se on ollut nostolaite 295, niin tää oli 280. En tiedä oikein mikä tää on, mutta pistetään saamaa ja lohkoja on 1. Tästä läpi ja kellolla nyt niin on mitään väliä. Ja tää on niin kuin ennenkin automaattikäännöstä. Olkoon siinä semmonen, en tiedä tarvitaanko ja tämmösiä ja tallennetaan siitä. Ja sitten me otetaan olemassa olevasta pellosta, niin mennään sinne
Raivioon ekaksi. Pöyhin. Niitä tehdään useampi kerta, niin pistetään nyt vaikka pöyhin 1. Ja otetaan siihen päivämäärä. Noin. Katsotaan vielä, että työkone on oikein. Se on pöyhin 280. Jaa niin, mutta sitähän me ei laitettu muuten sille pöyhimelle sitä etäisyyttä. Tätä. Onko se muuten edes oikein? Eihän se nyt voi olla sillä 280. Joustopiikkiä kelläkään nyt tommonen. Vaan tää oli sen 2. Tätä ei ollut muuten joustopiikkiä kellen näköjään laitettu, niin sanonko mä 220. No nyt sekin siellä. Tarkistetaan nyt vielä. Limitystä vähän 5 senttiä, 280 ja muutenhan on kunnossa ja pelto meillä on. Se on tossahan se näkyykin. Täällä näin se näkyy. Raivio pöyhin. Ja nythän toi näkyy muuten vihreänä tässä tää GPS. Olikohan se aikaisemmin keltaisella? Meillä varmaan on sille raja. Olikohan tuo nyt sitten oikein vai ei? No, se nähdään siellä. Kaipa se oikein on, joo. Voitaisko me sille heti tehdä sitten tässä päiste? No siinähän on päiste, mutta tää nyt siis sitten jostain syystä tää ei toiminut viimeksi. Mahtaako toimia tälläkään kertaa? Ja täällä on näitä, mitä me nyt viimeksi käytettiin. Mikähän oli sitten mikäkin. Ne täytyy katsoa sitten siellä. Ei mitään. Mä ajelen sinne Raiviolle ja rupeen kuvaan, kun rupee hommiin. Ja onko tän taas tämän masiinan kanssa probleemia, niin sitten nähdään. Jatketaan sitten. Joo, tässä ajellaan sen Raiviolle, niin tehdään sillä lailla, että kun mulla oli eilen siinä sitten niittoahan täytyy tehdä sillä ympyrään, niin mulla oli sitten toinen reuna, oli se mettäreuna, oli semmonen vähän kaareva linja aika lailla ja sitten tää toinen mettäreuna niin oli melko lailla suora, niin mä ajattelin, että mä ajan sillä yhdellä melko lailla suoralla, niin vai kannattaisikohan ajaa aivan suoralla, niin ajolinjalla sitten se pello ja ajaa ne reunat sitten vaan vaikka käsin siitä sitten muutamat verot, niin sillain ojaa myötäillen, niin ei mitään, mehän ollaan kohta tässä pellolla ja naapurikin näyttää olevan siinä niittohommissa. Oikea maitotilallinen maanviljelijä, niin se osaa hommat toiseen malliin. Tästä sujautetaan tänne pellolle ja sitten kuinka tässä nyt tehtäisiin. Mä vähän mietin tätä hommaa, niin ja katsotaan mitä meillä täällä on. Meillä on täällä ympäryskurvi. Jostain syystä ihan kun me oltais väärässä paikassa. Pelto on tuo jossain aivan muualla. Mikähän tää nyt on mahdollista? Pelto on tuolla ja me ollaan täällä. Ei taida olla kyllä RTK ihan kohdillaan. Mitenkä tää voi olla mahdollista? Katsotaan onko meillä
handgrippi kunnossa. Niin, mä eilen sen löysin lähistöltä toisen paikan ja kyllähän se näyttäisi olevan kunnossa. Tää oliko meillä se eilinen sitten päin honkia. Tästä toisaalta sitä jatkettiin tällä, että taas tuli yllätys tän automaattiohjauksen kanssa. Tää on kumma homma, kun nää tällä lailla niin heittelee. Ihan oikein muotoinen pelto se on, että me vaan on tuo eri paikassa. Kai me ajetaan sitten tälle ympärysmitta uudestaan. Katsotaan toi raja, niin poistetaan toi mikä meitillä oli. Poistetaan se ja taidetaan poistaa näitä ajopastuksiakin, kun voidaan tehdä sitten uuden. No, eihän meillä nyt sitten ole väistettäkään. Joo, ei oo, kun ei oo kerran raja. Niin tehdään sillain, että ajetaan sille raja työkoneen mukaisesti ja sitten me saadaan sille raja. No, vähän isompi vaihde. Eli pistetään vähän pienempi vaihde. Otetaan täältä nurkasta, ettei ne hommat on aina niin, että aloitettaisiin keskeltä. Joo, yritetään ne. Pistetään nauhoitus päälle ja niin pistetään konekin pyöriin. Meillä on siellä 540 ja no ja sitten lähdetään vaan eteenpäin ja rupesko se sitä nyt sitten piittää kyllä kai. Taas vähän zoomia. Siinä se piirtää ja työkoneen sivusta. Mä valkkasin tosta sen. Joo, siinähän se piirtelee. Joo, ja pöyhintäkin on käynnissä. Niin samaan aikaan. Ja rajanpiirto kanssa. Tässä me tällä lailla tehtiin tää nekki, kun siinä on kiviä. Niin ei niitä niistä sitten 450 kierrosta. On meillä pöyhiässä, niin saadaan vähän sitä viskattua heinää, niin jos se vaikka sitten vähän murtuisi sen varsi ja kuivaisi sitten paremmin kuin murskain tai jo siinä niittokoneessa, niin murskataan nyt tällä pöyhiä. Mutta joo, nyt me tullaan tähän tänne päätyy ja saadaan sitten toi suljettua ja saadaan raja valmiiksi. Eli raja olisi sitten siinä. Mutta mä en saanut susta järkevää päistettä, mutta mä otin tän suoremman reunan mukaan sitten ajouran ja ajetaan sitten sillä lailla. Nyt se piirtää tuolla vihreällä, mikä oli eilen ongelma siinä.
mehän voitais koittaa ihan automaattikäännöstä. Tää näyttää, että oikealle käännetään 63 metrin päästä. Mä pistin ilmastointiin ilmanvaihtoa vähän pienemmän. Katsotaan, mihinkä se sitten kääntyy, tuleeko siitä yhtään mitään. Mä voi lähteä tuu, mutta semmoista pöyhintää täällä meillä. No nyt se näyttää, että käännytään, mutta kääntyykö se edes? Kääntyyhän se. Eli nyt käännytään automaattisesti. Ja ihan hyvinhän se taisi kääntyä. Ja otetaan kuva. Eihän me oltu edes ton keltaisen päisteen sisällä. Nyt me ollaan sen sisällä, mutta oltiin sen ulkopuolella ja siltikin se kääntyminen onnistui. Seuraavalta se näyttää, että se kääntyisi vasemmalle ja ottaa neljä vetoa väliä. Mikähän se sitten päätyy, jos se kääntyy vasemmalle ja 4 vetoa väliä. Yritettäisikö me pistää niin, että olisikin vaan 3 vetoa väliä, niin olisiko se vähän järkevää? Pistetään se kääntyy nyt kumminkin oikealle. Oikealle nyt toistaiseksi sitten. Katsotaan kohta sen pitäisi tuossa näytöllä näyttää, että kuinka se sitten kääntyy. No, saa toi tommonen katkoviiva. Heijastuu nyt vaan aika lailla. Tää on muuten vähän liian tiukka, se ei tähän pysty. Kyllä me laitetaan sittenkin se 4 sinne. Joo, tää on kato liian tiukka tää 3 siihen. Jostain syystä pystyy. Ja mitenhän se nyt huutaa? Se varmaan huutaa sitä, kun mentiin tonne päisteen vähän ulkopuolelle. Tai enpä tiedä kyllä yhtään mitä se huutaa aina, mutta epäilisinpä sitten sitä. Ei mitään töhön. Näyttää nyt siinä, vaikka ei taida kamerasta paljon mitään näkyä, mutta siinä me mennään sen edellisen vieressä. Toi muuten pölyää nyt siihen malliin, että mä teen semmosen tempun, että mä vähän tota konetta nostan. Eihän se maasta tarvitse niitä kaapia. Ei. Pölyää vähemmän, kun ajetaan sellainen sopivan korkealla, mutta ei kumminkaan pölyääkö se viekin nyt vähän. Ne on aika epätasainen maa, niin voi johtua siitäkin. Katsotaan kuinka se nyt kääntää. Oikealle mennään katkoviivan mukaan. Aika liki mennään täältä metsäreunasta, mutta ei kuitenkaan ojasta. Ja nythän se meni ihan mukavasti ja lähtee tätä Jopelhytyn reunaa. Joo. Tällähän me nyt tässä sitten ajellaan. Eli rattiin ei oo tarvinnut juuri koskea, kun työ aloitetaan.
aika suoraa linjaa mennään, että ei tässä paljon, vaikka tää oli kaareva ajolinja, mutta ei tässä kyllä kauheasti ollut sehän se on sitten tässä, että kun tää ei ymmärrä sitä, että se ajaa sitten jo tehnyt päälle, niin sitten täytyy sitten pikkusen tuossa katsoa tarkasti, että minkähän se sitä uutta linjaa on tekemässä. Semmoinen ongelma tässä ohjelmassa on, että se voisi olla tietysti niinkin, että se ei ajaisi päälle. No nyt se näyttää, että se menisi semmoseen, mikä se on tehnyt. Tässä kääntetään, niin mä kerron sille, että eipä seuraavaa. No, pakotin sen menee tänne seuraavaan. Itse asiassa mennään vielä sitäkin seuraavaan. No niin. Nythän se näyttää, että kääntyminen menisi ihan oikein tohon kohtaan, mitä ei ole vielä tehty. Saas katsoa, kuinka se menee. Kyllä se tähän viereen meni. No, täällä se 4 nyt meni ihan mukavasti. Otetaan se edestäpäin. Kopmaa, minkälaista tää. Eli aika suoraan linjana tässä meni. Nyt se sanoo, että 115 metriä käytännössä. Meinaan, että enhän sitten taaskaan muistanut sitä, että kun ajaa ton reunimmaisemmilla ajaa sen pellon rajat, niin silloin voisi pistää ton merkata, jos sen kerran tekee työn siinä sitten pöyhiin takaniittää, niin tietysti kannattaisi pistää se maalaan. Tämän mukaan me mennään reunimmaista, mutta mehän tehtiin toi reunimmainen jo sitä reunaa ajaessa ja sitä ei tullut maalattua, niin semmosen kun tässä vielä oppisi. Hyvin se siinä menee kohdassa, mitä ei ole vielä tehty. Hyvä tää mainio peli vaan on. Sitten se meinaisi kääntyä vasemmalle, niin eihän me enää tonne mettään kääntyä. On kyllä joskus järjetöntä, mutta tuo näyttää, että se kääntyy komiasti tonne ei ajettuun kohtaan. Joo. Sinnehän se menee mukavasti. Ja vähän räpisee. Tästähän se. Joo. Tää automaattikäännöskin toimii ihan hyvin. Mutta seuraavaan me ei sitten voida kääntyä menee tonne oikealle, kun sieltä on kaikki tehty. Kaikki tehty sanoi, niin täytyy ottaa uudet suunnitelmat, että kääntyä tonne vasemmalle ja sitten kun tuossa välissä on vielä yksi tekemätön, niin käydä sitten jossain välissä tekemässä tuosta välistä. Tuossa näkyy se kakkoskohta, missä mä säädin vähän koneen korkeutta, ei se väli jäisi niin. Tätä ei oltu vielä tehty, niin valitaan tää väli. Katsotaan onko tässä mitään järkeä. Pääsee menee se hienosti siitä niin ja seuraavan vasemmalle niin saadaan tehtyä tuo yksi tuota toi väli mikä jäi tekemään. Joo. RTK löytyy tänään sitten, että eilinen oli jotain ihan puuta heinää ja opasti meidät jonnekin 50 metriä varmaan vai 100 metriä sivuun. Kumma kyllä, että silläkin saatiin tehtyä. Joskus nämä on ihmeellisiä asioita. Jokainen nyt sillain voi mennä.
Katsotaan vielä se, kuinka mä teen tän. Kun se luultavasti, kun se menee 4, niin se menee jo tehdylle. Ei kun. Nythän se menee vallan oikein, niin kun tuossa näkyy tuolla katkoviivalla, niin tonne tekemättömän alueelle. Niin se jättää 4 välistä ja ohjaa sitten meidät tolle tekemättömälle alueelle. Ja justiinsa sillain tapahtuu, mutta se menee nyt vähän liian jouheesti, niin se muuten ohjaa tässäkin. Jää käsi. Se taas toi automaattiohjaus pois päältä ja ajetaan toi 3 vielä käsi. Hyvin nähdään, että ollaan siinä muuten justiinsa sitten meinaan eikä melkein. Ajetaan se käsin. Ja niin, nythän se ei maalaa. No, kyllä se tuli tehtyä, me tiedetään, että se tuli tehtyä. Ja kyllä tispallisesti mennään. Ei siinä mitään. Tää on tää pöyhintä tämmöstä hommaa nyt sitten automaattiohjauksella, että homma käy. Ja menee niinku kartassa näyttää tai tuossa tietokoneen ruudulla ja mä pöyhin tällään sitten tosta ton isommankin lohkon. Täytyy siellä keksiä sitten, senkin rajat on varmaan jossain puuta heinää, kun ne tuli eilen tehtyä ja samaan tyyliin sieltäkin sitten. Niin katsotaan, jos tulee jotain kuvattavaa, niin mä sitten kuvaan. Noin, tässä tulee viimeinen varsinainen veto sitten, mutta tuolla reunassa oli se justiinsa se, missä niin näkyy tommonen, että toi kiertää tonne vähän tonne mettään toi joja. Niin tässä on tämmönen ihan pieni kohta, mistä ei ole vielä pöyhitty, niin pöyhitään nyt tää. Meillä on toi liittymä tuo keskellä, niin voidaan ajaa suoraan sinne ja annetaan koneen pyöriä, niin ei tehdä talloman jälkeen sinne. Joo, ja nyt mä menen sinne tosiaan sinne seuraavalle niin sanotun hevoshaanpellolle ja tullaan liittymän kohtaan, niin nostetaan kone ylös ja sammutetaan sieltä voimanottoakseli. Ton mukaan jäi tekemättömiä tommosia välejä, mutta jos jäi, niin tällä väliä, niin voidaan tää pelto sitten. Ei se mut tosta, kun tossa on pelto, niin tää pelto sulkee ja olemassa olevasta pitää ottaa. Ja otetaan, se on se hevoshaka se. Ja tällä kertaa meillä olisi se pöyhin ja se oli sekakerta. Otetaan tosta sille päivämäärä ja siinä meillä pitäisi olla hevoshaanpelto. Ja kohta nähdään, että onko sen rajat yhtään kunnossa vai ei. No, ajan sinne, niin palataan asiaan. Noniin, nyt ollaan täällä hevoshaanpellolla ja mä tulin tien viertä, niin se toi pellon raja näkyi siinä koko ajan sillain sopivasti ja näyttää, että nyt ollaan pellolla, niin mä melkeinpä uskon, että täällä on nyt sitten tää raja kunnossa ja tää on tämmönen kolmion muotoinen. Siinä on toi päiste tollaan, kun mä en sitä saanut järkevästi eilen tehtyä, niin olikos meillä tänne sitten jo. Meillähän oli täällä nää peltokaista ja tie. Ruvetaan ajaa tästä tällä vanhalla
vanhalla ajolinjalla ja vedellään tässä näin sitten. Saas nähdä toimiiko se käännös sitten. Voidaanhan sitäkin koittaa, ja miksei se toimisi. Mä pistän vehkeen pyöriin. Ja tehän voitte sitten hetken katsella sitten edestäpäin, että mitä tapahtuu. Lähdetään siitä ajaa ja pistetään vaan isompi. Siitä ajaa ja katsotaan, jos me jossain kohtaa tuohon automaattiohjaukseen, kun se on suora, niin se olisi sitten siinä. Nyt on automaattiohjaus päällä. Onko tää ei ihan suora ottaja pellon reuna, mutta mä tein tähän suorat ajolinjakko, niin ne on aina vähän helpommat. Hyvinhän tää nyt vaikuttaa meille. Tää on aika suora pääntiä tästä. Pistetään automaattikäännös ja katsotaan kuinka meidän käy. Ja kääntääkö se siellä päänsä hyvin? Jaa niin, mutta eihän me se päistö olisi täytynyt tehdä muuten tälle koneelle erikseen. Se on se eilinen päiste ja se ei taida nyt toimia. Kyllä. Joo, ei se nyt käännäkään. Mehän tehdään sitä vasten sitten uusi päiste. Taas silleen, onpas siellä taivas muuten hienon värinen. No me ei nyt vettä tulisi sitten. Miksi? Nyt mä en ajanutkaan sitä ympäri ensin, että täytyy sitten ajaa lopuksi, että saadaan kaikki pöyhit. Se menisi sitten tämän mukaan sen äsköisen vierelle. Onpas mielenkiintoinen nähdä kuinka se menee. Tästä näin se kääntyy oikein hyvin. Oikein hyvin. Nyt sillä on tiukka mutka, kun tää on vähän lähtee tänne itteen. Miksei se muuten käännä enemmän? Otetaan tässä vähän taaksepäin. Ja tää traktori voisi kyllä kääntyä enemmänkin, että onko mulla tässä joku semmonen huonosti, että näillä pyörillä on joku maksimikääntö, ettei se ole ihan asetuksen kohdallaan. Voisihan sen enemmänkin kääntää. Joo, tässä pomppii, kun on niitä yläuralla ajettuja ojia, niin näin näköjään on vieläkin korkealla sitten, että ne on jossain määrin pysynyt, vaikka siitä on jo useampia vuosia. Sillä olisi tässä sitten kääntymiseen toi reitti. Katsotaan vaan, meneekö se järkevästi. Aika läheltä ojaa menee. Ne ainakaan etupyörät kulma. Sitten lähdetään ton äskeisen vierestä. No. Siihen jäi vähän tekemätön tämä. Ei se mitään. Aika hyvin tuntuu sujuvan. Katsotaan sitten vielä se tiukkapää, kun siellä joutuu kääntyy vähän niin kuin takaisinpäin. Niin, että täytyisikö tätä ruvetakin ajaa muuten toisinpäin, etteikä tarvitse kääntyä, vai onko se ihan sama asia muuten? Se on muuten ihan sama asia, juu. Tai eikö voihan se olla helpompi? Mä tarvitsin ruveta ajaa tätä toisinpäin, että myötäpäivää.
eikä tällainen vastapäin. Mutta olisiko se sille helpompi? Nythän se muuten lähtee oikealle, niin nythän me se nähdään. Ja päätti sen, kun mä en sitä huomannut katsoa niin itse, että hän tekee noin. Tiukkahan se näinkin on. Ja siinä on toi vehnää sitten, mutta se ei sinne vehnään nyt kumminkaan mennyt. Tää sillä on nyt helpompi sitten tämä. Joo, tää voisi olla näin päin parempi. Tää lähtö tulee niin loivaksi. Noniin, tämmöstähän pöyhintää tää on sitten. Tämmöstä tää on ja aika mukavasti sujuu tällä automaattiohjauksella, kun saa noin säädöt kohdalleen. Moni olisi tietysti ajanut jo siinä aikana, kun mä säätelen, niin tämmöset pellonpiennoilla isoilla vehkeillä, mutta kukin tavallansa ja mä tykkään vähän tämmöisestä säätelystä ja saa viritellä tämmöstä automatiikkaa, niin sillä lailla. Lähdetään nyt oikealle. Mä painoin tosta. Noin. Juu. Tässähän voisi samalla semmosen myynti-ilmoituksen tehdä, että kun mä oon tällä Macro GPS:llä nyt pärjännyt, niin mä voisin myydä tämmösen Geotrimmin triplen, niin mikä tää on? CFX 750. Siihen on tietysti antenni ja sitten toi laite ja johtosarjan saa siinä kanssa. Tai jos jotakuta kiinnostaa, niin pysykää ihmeessä. Jaha, tää lähtikin nyt vasemmalle, kun mä rupesin siinä myyntipuheita pitää, mutta ei kai siinä mitään. Tarvitsee sitä joskus tästäkin mennä, mutta kyllä mä sitä pyrin nyt oikealle päin ajaa. Se tuntuu menevän helpommin. Se on toimiva peli, mutta ei ole nyt sitten ollut mulla enää käytössä. Sehän ei ole mikään automaattiohjaus, vaan se vaan näyttää, mistä on menty. Niin sen siitä saa kyllä ostaa ihan sopivasti, niin mitä mun piti sanoa, niin siinä ei ole muuten sitten RTK:ta ja mä en tiedä, että saakokaan siihen, en ole edes koittanut. Mutta jos joku tarvitsee tommosen, niin kyselikää, saa kyllä sopivasti. Moro!